Joo, tässähän nyt mä oon laatimassa tai tekemässä semmosen rock-kappaleen ja tässähän on nytten mä oon kirjoittanut tähän ChatGPT:en If I paste you the lyrics of a rock song, can you regenerate a song in the same style the lyrics are made up? Eli tämmösen kysymyksen kysyn sitten sieltä ChatGPT:ltä ja mitähän ChatGPT silloin vastaa. Yes, I can do that. If you paste the lyrics, I can write a new song with a similar vibe, structure and tone. Match things like energy, angry, melancholic, rebellious. Keep a similar rhyme, style and rhythm feel, but not copy or closely imitate specific lines. It will be original. Alright, no kopioidaan sitten. Tässähän on tämmönen teksti. Tää teksti tuli ohjelman kanssa. Eli tässä nyt käytetään AI:ta siihen, että luodaan AI:lla rock-kappaleen. Nyt mä peistaan tähän näin tän laulun kaikki sanat. Ja tässähän se nyt se tekee semmosen laulun tässä näin, tai ne sanat, se tekoälymalli uudestaan sitten luo tämmösen kappaleen sitten. Alright, kopioidaan tämän. Laitetaan se tähän tekoälyohjelmaan. Tässähän se tekoälyohjelma on. Otetaan pois tää vanha, mikä on tässä näin. Noin. Sitten mennäänpä tähän. No, tää on maalattu, eli tää on klikattu, tämä prompti. Niin silloin voi täällä käydä pikkasen muuttamassa erilaisia asioita. Eli tässähän on tää key scale, eli se skaala just, niin tässä luki, että se on E minor. Rockia tehdään vissiin niin, että se on aina se E minor, eli E-molli, että niin se on oikein, ei lähdetä muuttamaan mitään. Tätä ei saada tekemään sillä niin kun laitetaan tämän päälle, niin mä puhun samaan aikaan. Eli nyt se rupeaa sitten tekemään sen kappaleen, mikä on hienoa. Eli tässähän on sitten että sitä ei pääse vaihtamaan niin kuin suomeksi tää valitettavasti. Mitä? Näyttää siltä, että ruotsiksi ja DE, onko se Saksa, Deutschlande? En tiedä, mutta onhan täällä jonkun verran niitä kieliä kyllä, mutta ei niin paljon. Eli nyt se tekee sen rock-kappaleen. Luetaan vielä, että minkälainen rock-kappale me haluttiin. Eli me haluttiin semmoisen rock-kappaleen, a powerful, high energy, modern rock track with a raw and rebellious edge, driven by distorted electrical guitars, punchy live drums and a strong bass line. The song builds dynamically from tension to explosion, balancing aggression and emotion. No nythän tää on valmis. Ja nyt sitten laitanko mä nyt mutelle tän? Oho, tää on nyt 2 minuutin kappale. No, tehdään sitten niin. Saanko mä tän mutelle? Saanko mä tän laitettu mutelle edes? Noin. No en tiedä. Katsotaan, laitetaan tän nyt soimaan. Electric pulse running under my skin. Every scar I've worn is where I begin. No more voices trying to pull me down. I cross the edge, now I own this sound. Feel the surge is getting higher. Every doubt feeds the fire. No retreat, no turning back. I'm locked in now, ready to crack. Screaming loud, I'm breaking through. Lighting up like a fuse unglued. Hands high, let the world quake. This is every risk I'm gonna take. Crashing through the noise I redefine. Every second now is finally mine. Chains are dust, they fall away. I step into the light of a brand new day. Hear it build, no way to stop it. All this weight, I'm gonna drop it. No more waiting in the dark, I strike the
se oli siinä, olipa hyvä kappale, se sai luotu tämmöisen hienon kappaleen kyllä, että tässähän mä ajattelen, että tää on ihan hieno, että tällä tavalla voi sitten voi käyttää tekoälyä siihen, että saa hienoja musiikkikappaleita tehtyä ja niin poispäin. Ja sitten voi saada vähän enemmän motivaatiota tähän asiaan. Että jos musiikki on semmoinen juttu, mikä kiinnostaa, niin joskushan voi käyttää tämmöisiä ohjelmiakin siihen, että saa vähän pikkasen enemmän motivaatiota. Ja tää on mun mielestä hienoa. Toki pitää itse luoda. Ei se ole oikein, jos laitetaan vaan tietokoneen luomaan. Mutta tässähän oli niin, että ne sanat, kappaleen sanat, niin mä pistin sen ChatGPT luomaan niitä sanoja, koska mä en halunnut, että tästä videosta tulee niin hirveän pitkä. Mutta kyllä mä oon tehnyt niitä sanoja toisiin kappaleisiin ja sehän on osa sitä musiikkiprosessia, että tämähän on fuskaamista, jos laitetaan sitä tekoälymalli tekemään kaiken, mutta tässähän se on niin, että no tämä video oli tämmönen, että tässähän me käytettiin sitä apua justen, mutta toki parempi niin, jos itse tekee mahdollisimman paljon. Ja sitten tämän jälkeen voi löytää niitä, voi etsiä niitä sointuja tästä, mitä se tekoälymalli on, kun se on luonut sen musiikin, niin mitkä soinnut siinä sitten on, niin niitähän voi etsiä. Ja sitten sillä tavalla voi saada yhden niin kuin kappaleen tehty silleen tosi nopeasti. Ja sitten voi tietenkin käydä muuttamassa ja niin poispäin. Mutta tämä on yksi tapa saada sillä niin kuin nopeasti tehty niitä kappaleita. Ja mielestäni tämä on ihan semmoinen niin kuin kiva tämmöinen juttu. Ei muuta tänään. Kiitos kun katsoitte. Painakaa siellä alhaalla, painakaa subscribe, että saa enemmän niitä ihmisiä, jotka seuraavat minun videoitani. Kiitos teille.